Moi, täällä Blue Lights ja tervetuloa synttärispesiaaliin. Mulla on siis tänään synttärit. Ja mä näytän nyt näitä kaikkia, kun mä teen siis spetsivideoita, MLP-videoita, välipalavideoita, kyysiakkavideoita ja niin edelleen. Niin mä teen nyt tähän videoon niitä kaikkia. Ja sit mä teen ei sitten tästä juonnosta muuta ja mennään eteenpäin. Ja ekana on tää askarteluvaihe ja nyt mä näytän ne tarvikkeet. Eli ekana sakset ihan sama mitä koko, mutta sakset. Sitten tämmönen pahvinpala, ei tarvi olla kovin iso kunhan pahvinpala silti. Ja lankakerä, voi olla minkä väristä tai laatusta lankaa tahansa. Jos on semmoista ohutta helmilankaa, niin sitten tässä voi kestää vähän kauemmin. Niin mä otin tätä paksua. Mut niin, joo. Eli ekana sä tarvitset pahvinpalaa ja lankaa. Ota langasta, etitäänpä se pää tässä. Ota langasta semmonen sopiva pätkä. Kannattaa olla mahdollisimman pitkä, mutta ei mikään kilometri lanka. Mut, sori kun mä sanon koko ajan, tätä suunnilleen joku, et saa tämmösen. Voi olla ehkä vähän lyhyempi, kun jos haluu sellaisen paksun, niinku tuuhean sellaisen jutun, niin kannattaa sit ottaa. Ja sitten, yllätys, leikataan se lanka poikki. Ja nyt mulla on tällainen yksittäinen kerä. Sitten tarvitaan pahvinpala ja ottakaa langasta langan pää tässä. Sitten laittakaa se pala tähän. Ja tehdään tästä langasta, laitetaan se tästä ympäri, näin. Ja sitten tehdään tohon sellainen solmu. Laittakaa umpisolmu, se on ihan hyvä. Joo, sitten ottakaa se näin. Ja nyt kun teillä on pahvinpala, jonka ympärillä on tällainen, sitten kieputtakaa se ihan koko lanka tästä ympärille, niin saatte tuuhean jutskan. Siis mä en tee tässä mitään tupsua vaan, koska siihen tarvii pyöreän jutun. Mä en tee tupsua vaan sellaisen hapsujutun. No se ei oo kovin poikkeavaa siitä tupsusta. Ja oho, mä oonkin jo valmis. Ja sitten kun sulla on enää tälleen, niin sitten me tarvitaan saksia. Tää on aika samantapainen askartelu kuin tupsu. Laita se sakse toinen puoli tänne alle. Sitten leikkaa nää in the start. Nämä jutut brace. Ja kun sulla on paljon tällaisia juttuja, niin sitten seuraa mielenkiintoinen vaihe. Joo, se ei ole kovin mielenkiintoinen tai mielenkiintoisempi kuin aikaisemmin. Eli me vaan nyt tasoitetaan nämä päät täältä. Sitä mun tuskin tarvii näyttää, mutta joo. Ja sitten mä otan suunnilleen tämän kokoisen pituisen langan. Jos te teette jotain tosi pitkää juttua näillä, niin kannattaa sitten ottaa myös tosi pitkä tällainen. Mutta mä teen nyt vaan tällaisen yksittäisen hapsukeen. Sitten tässä on tämä. Sitten laitetaan tästä näin tämä ympäri. Sitten
siihen tulee solmu. Tähän kattokaa, että ne on mahdollisimman tasaisesti, että solmu tulee tähän keskelle. Näin. Tähän. Vaikka. Ja sitten nää voi piilottaa. Laitetaan tähänkin umppari, koska sit se ainakin pysyy. Noin. Ja te voitte piilottaa nää tälleen hapsuiksi, piilohapsuiksi. Sitten otetaan toinen sellainen tai oikeastaan 2 sellaista saman pituista langanpätkää. Okei. Ja sitten me tehdään tähän solmuun. Tai te teette, jos te aitte kokeilla tätä. Ja sitten tähänkin vaikka umppari. Eli tällä koristaa sitä rosetilla. Hyvät katsojani. Joita. Ja näin. Ja sitten tästä vielä se toinen. Mä taidankin muuten koristaa tämän rosetilla. Siitä tulee vaikka hieno avaimenperä, joita mulla on ainakin 1 000 000. No joo, ei nyt ehkä ihan niin paljon. Mut noin. Sit kun siinä on valmiina rosetti, tämä on oikein hyvin. Ja sitten jos haluatte tasaisen, niin voitte tasoittaa ihan normisti saksilla. Mä kyllä taidan ottaa, mä otan noi ylipitkät pois. Ja sitten vielä vika. Näin. Sitten siitä tuli kiva tällainen hapsu, mikä lie. Ja tän langan jutun voi ottaa pois, jos haluaa, mutta mä en ota. Koska mä tein sen, että näitä voisit tehdä, ne kelpaa koristeiksi vaikka aika moneen juttuun. Mut että tässä on nyt tää askartelujuttu, että nähdään seuraavassa, ei seuraavassa videossa, kun mä en oo miettinyt, että mitä mä sanon, kun tulee tommonen juttu, mut no moi.